Keskiaikaiset markkinat täyttää tänä vuonna 25 vuotta. Tapahtuman lisäksi mä haluaisin kuitenkin onnitella teitä ihan jokaista. Jokaista kävijää, tekijää, kokijaa, yhteistyökumppania ja meidän ystävää. Te olette sillä valtavalla rakkaudella ja kiinnostuksella tapahtumaa kohtaan, kovalla työllä ja läsnäololla. Te olette saaneet aikaan sen, että tämä tapahtuma on nykyään se, mikä se on. Se on meidän kaikkien yhteinen tapahtuma. Ja mä toivon, että näin on myös jatkossa. Vaikka tänä vuonna ollaan hiukan erilaisessa tilanteessa kuin tavallisesti, niin melkein jo tässä vaiheessa uskallan toivoa, että ensi vuonna taas torilla tavataan. Paljon onnea keskiaikaiset markkinat ja kaikki te. Tervehdys sinne Turkuun ja onnittelut keskiaikaisille markkinoille. 25 vuotta on takana ja vielä monta sataa vuotta ehkä edessä. Historiahan on mielenkiintoinen aihe tutkia elämää nykyaikana ja vertailla ehkä niitä asioita, mitkä on hyvinkin samanlaisia ja onko mikään muuttunut tässä maailmassa, vaikka kaikki teknologia ja muu on tullut. Mä itse tällä hetkellä Kirkkonummella täällä kirkon juurella tai tornin juurella, tapulin juurella ja tämän Harmaakivikirkon vanhimmat osat on 1200-luvulta, eli hyvinkin paljon yhteistä Turun kanssa. Ei muuta kuin hauskoja markkinoita ja oikein mukavaa kesää kaikille. Hei! Marian terve, ihmiset! Tulin kertomaan, että kyllä meitä kissojakin keskiaika kiinnostaa. No, ei tietenkään kiinnosta, mutta onhan meillä kissoilla ja ihmisillä pitkä yhteinen historia. Sen takia halusin tulla toivottamaan hyvää syntymäpäivää 25-vuotiaalle Turun keskiaikaisille markkinoille ja muistuttamaan, että juhlia pitää nyt vastuullisesti. Hei! Och grattis medeltida marknaden i år. Marknaden som fyller 25 år detta år, detta väldigt märkliga år. Men det var också medeltiden. Och om man vill veta hur man levde på medeltiden, då ska man besöka medeltida marknaden i Åbo i sommar som fyller 25 år. Hurra! Det var en så spännande tid, hemsk tid, konstig tid och en absolut avgörande tid för oss alla, mänskligheten och människorna och världen. Du också, kom med till medeltida marknaden i Åbo i början på juli i år. Grattis Åbo och medeltida marknaden. Hej!